Miksi mun mielestä lasagne on hyvä vertauskuva mielen toiminnalle? Tämä on ihan mun omia juttuja, mutta mä oon monesti miettinyt, että tietysti semmoinen lasagne on semmoinen täydellinen. Että siinä on, niin kuin, siinä on ne kerrokset. Ja ne on täydellisen sulautunut toisiinsa, mutta sä silti erotat, että mikä kerros on mitäkin. Tossa kulkee se levy. Tossa on kastiketta. Tossa on vähän sitä. Joillekin jauhelihaa ja toisella vaikka nyhtökauraa. Ja näin toimii mun mielestä hyvä mieli, toimiva terve mieli. Siinä on ne omat alueet, ne on sulautunut toisiinsa, tieto liikkuu, tunteet liikkuu, sille semmoisia kohtia, mihin ei pääse millään käsiksi, mutta ne on silti erossa toisistaan. Siellä on ne kerrostumat, mutta ne on erittäin taitavasti kerrostuneita. Siksi lasagne. Moi.